numero 6. Korjataanpa sen verran. Empyrean Liana, First Romancier Lorenzo-yhdistelmä. Se on 5.7. syntynyt Orivarsa. Ja Aada-Maria Vakkuri on sekä omistaja että kasvattaja Littoisista. Ja sitten osa näistä tammoista on samalla jalostusarvosteltavina. Ja näissä tammoissa täytetään lineaarinen profilointi. Annetaan 5 kohdasta pisteet, tyyppirakenne, jalat, liikkeiden säännöllisyys, käynti ja ravi. Ja tämän arvostelupöytäkirjan saa sitten tammanomistaja kansliasta. Ja tuloksia voi sitten tiirailla myöhemmin heppajärjestelmässä. Täällä siis esittelyssä numero 6, Empyrean Liana, First Romancier Lorenzo-yhdistelmä. Käydäänpäs vähän vakoilemassa, mitä tuomaristo on täältä papereihin piirustanut tästä varsasta. Varsalla on ilmeikäs pää, pitkä säkä, hyvä luusto ja liikkeestä todetaan, että käynti on matkaa voittavaa ja ravi on tahdikasta. Ja tämä varsa siis esitteillä, suomalainen ratsuponi kantakirjaan. Empyrean Liana, Aada-Maria Vakkurin omistama, kasvattama ori varsa. Ja erityisesti tuomariston hymyä herkisti täällä tämän orivarsan käynti. Ja muutenkin todettiin, että varsa on varsin hyvin kehittynyt.